Voiko rakkaus kestää aina? Totta kai. L'Oreal tuo suurimman keksinnön sitten suudelman. Color Endure, tahraamaton huulipuna. Se ei jätä sinua. Ei jätä minua. Ei häviä, ei karkaa. Se kestää kaiken. Uusi tahraamaton L'Oreal huulipuna pitää huulesi pehmeinä ja kestää pitkään. Minulle juuri se oikea. Uusi silkin pehmeä Color Endure, joka ei tahraa kuin suuri rakkaus. Sen väri kestää. Color Endure, tahraamaton L'Oreal huulipuna. Libresse Normal tekee sinulle kesätarjouksen. Saat 6 sidettä kaupan päälle. Eli kaikkiaan 24 normaalisidettä samalla rahalla. Ota omaksesi. Libresse. Kindai merkitsee uutta aikaa. Lumene Kindai merkitsee uutta aikaa sinun hiuksillesi. Voimaa idän viisaudesta. Vahvuutta merten syvyyksistä. Lumene Kindai. Atrian kotimainen meetvusti. Kytösavu. Nyt myös valkosipulilla. Escort. Ehdottomasti. Kun haluat soittaa edullisesti ulkomaille, esimerkiksi USA:han, muista alkuun tunnus 994. Vai 4,35 € minuutti plus BPM. Kuukauden sivalletut. Kulta Boy Silli. Mega makeispussi. Ja Bolt pesujauhe. You're gonna love me like nobody's loved me. Come rain or come shine. Happy together, unhappy together, and wouldn't it be fun? Kasvot voivat unohtua, maku ei koskaan. Hartwall Classic. The C-Class is now even more attractive, safe and comfortable. Formula One driver Mika Häkkinen is testing whether it's also faster. Tomorrow, tennis. No. Uusi pehmeästi levittyvä voimariini. Turhe jänistää sulta ilvestä, tein karhun kierrosas hirvittää. On ollen päivät parhaillaan, tule kärppänä ähtäriin. Mini Suomessa, olet juonessa, ylös seinää vaataka riippumaan. Hei, me mennään ähtäriin! Ei oo hukkaan reissu milloinkaan, tule kärppänä ähtäriin. Ei oo hukkaan reissu milloinkaan, tule kärppänä ähtäriin. Suomen kovimmat juhannusbileet Tykkimäellä. Mukana Alexia, Erotic, Apulanta, Rasmus ja paljon muuta. Hei, me mennään ähtäriin! Ei oo hukkaan reissu milloinkaan, tule kärppänä ähtäriin. Ow, I mean, computers are not centrally linked. This would take years, and even then, how do you get into every computer, into every database, access secure lines, and totally eradicate every trace of a person's life? Who the hell are you? Thank you.
Your damned cousin, the Valange bitch, wanted me away from Madame de Tourvel. Well, now I am, and I intend to make her suffer for it.